Moro! Vähän suhisee. Ollaan emännän autolla liikkeellä. Ensimmäinen jalkareini takana. Takareisi painotteisesti lähdettiin liikkeelle. 45 minuuttia hakattiin hakkia. Tehden oikeastaan vaan sitä puolikasta toistoa, eli ihan pohjista siihen hieman yli puolen välin. Ja siellä pito sitten siellä ylävaiheessa. Aika paljon siinä tuli tehtyä hitaita toistoja, pitoja ja vaikka ja mitä. Lähdettiin sellaisesta kuormasta, että ei tosiaan tullut kuin se about 20 toistoa. Ja loppujen lopuksi ihan pelkkä kelkka oli siinä enää väännettävänä. Ja sitten otettiin vähän aikaa happea siinä sitten, kun päästiin tosiaan pelkkään kelkkaan asti. Ja sitten laitettiin vähän lisää uudestaan rautaa tankoon ja tultiin sieltä alaspäin taas. Jos tuo ei saa takalistoa kipeäksi, niin mä otan mieluummin nyrkkinainen ilman rasvaa hanuriin, jos ei tuosta ollut mitään vastaavaa hyötyä. Toisin sanoen paikat ei tullut kipeäksi. Oli sen verran vittumaista touhua ja varmasti siellä kanssareinaajat katsoivat, että mitä tuo äijä ulisee ja ähisee noin pienien painojen kanssa, mutta tuntuma on sellainen, että perseeseen sattuu tällä hetkellä. Ja kai se oli vähän ideakin. Aiheesta näkkileipään. Todella paljon kiitoksia positiivisista kommenteista, mielipiteistä siitä podcastista. Ja niin kuin pakkiksella kirjoitin, niin tosiaan ainakin kakkosjakso tullaan tekemään. Ja jos vastaanotto on tyyliä tämä, mitä se on nyt ollut, niin vastaisuudessakin saatte Jokisen mielipiteitä ja saatte kuunnella. Ihan mukavahan se on höpistä tolleen vähän niin kuin äijien kesken, ja se fiilis on tollasessa tavallaan, kun tollasessa pienessä kopissa keskustellaan mies miehelle, niin se fiilis on hyvinkin sellainen avautunut ja ei juurikaan tunnu siltä, että mihinkään julkiseen eetteriin siinä keskustelis, vaan että paremminkin ihan vaan niin kuin äijä äijälle, ja that's it. Tää oli tällainen nopea heiluva videoblogi tähän väliin sunnuntai-iltapäivään. Tästä mennään katsomaan formuloita. Toivotaan Räikkösen menestystä, ja no sen nyt tietää, että Bottas ei kyllä tällä hetkellä ole kovin menestyvässä autossa, mutta mä lähden tästä palautumaan. Pistäkää ihmiset mielipiteitä, kommentteja, kysymyksiäkin saa laittaa aiheesta, kun aiheesta saatetaan ottaa ne esille siellä sitten podcastissa. En tiedä, katsotaan mitä tapahtuu. Tosi kivaa sunnuntai-iltapäivän viettoa teille. Allan sanoo, kosketelkaa toisiaan.